Sunnuntai-ilta. Moro. Viime yö meni taas ihan pipariksi. Nukahdin vasta joskus. Joskus pikkutunneilla. En tiedä koska. Nukuin sitten myöhään, mutta ei haitannut. Tänään kotipäivä. Hyvää isänpäivää jälkikäteen. Huomenna pistän tämän kaikille niille, jotka on isiä ja jotka toimii isän roolissa jollain tavalla. Voit olla isä, vaikka et olisi biologisesti isä. Ja koitapa pitää rouva se puhelin paikalla. Sovitaanko näin? Onko? Okay. Joo. Oli tosi kiva. Kiva, että noi muksu kävi. Rex oli muuten ihana, kun Emma tuli niitä hakeen. Siis se oli ihan riemuissaan, että mamma tuli. Että mun äiti tuli ja riehu siinä ja ihana. Ihana. Oli kiva niin kuin nähdä se, kuinka tärkeä niin kuin Emma sille on, että äiti on äiti. Lapset eilen sitten keksivät. Mun pillit on nyt loppu, mun paperipillit. Niin ne teki puolusputkia niistä. Ja sitten nenäliinasta palane ja se mällättiin märäksi, sitten ammuskeltiin. Ja mä en tiedä, kuinka kauan ne kerkis mua ammuskeleen, kun mä en huomannut, että mua ammuskellaan. Mä katsoin, että jotain täällä nyt tapahtuu, koska ne pyörii ympärille ja kiertää, pojat. Mutta en tiennyt, niin kuin mistä on kysymys. Kyllä mä sitten jossain vaiheessa huomasin, että jaha, täällä ollaan sitten tommosen kohteena, että pommitetaan. Ja sitten mä nauroinkin, että hei, nyt mä jo tunnen, että nämä on kyllä niin suussa mällättyjä, että tunnen, kun tulee joku panos päin, mutta ei mitään, ei mua haitannut. Tänään imuroin kämpän ja paperipallot pääsi imuriin ja pistin muuten ton, mulla on säiliöimuri, niin pistin ton säiliöön ja noi suodattimet tonne odottaa pesua. Sain tiskattua tässä eilisen tiskit. Ihan hyvä, että tuli skarpattua. Otin puhelimen sinne kaveriksi, pistin videon pyöriin, että niinku on vähän seuraa siinä, kun tiskaan, koska muuten mulla jää se tiskaaminen. Ja sitten ne seisoo siinä niin parempi tehdä näin. Sain noi tiskit ja täytyy ostaa nyt paperilautasia lisää. Ruokailuvälineitähän mulla tuossa on ja niiden tiskaaminen on erittäin helppo, mutta paperilautasia ei haittaa, vaikka laseja joutuu tiskaan, mutta vähän pienentää se, kun on lautaset ei ole tiskissä. Mutta kaikki hyvin täällä. Joulua on miettinyt tuossa ja pikkusen laitellut ja noita lahjajuttuja ja. Kyllä tää tästä taas lähtee, tää arki sujuu. Ensi viikko on hiljainen viikko mulle. Ootapas nyt. Olisiko se nyt sitten, onks 15. päivä tiistai? Joo, mun täytyykin siitä sitten soitella tonne diabeteshoitajalle ja raportoida tosta polvesta, mikä tilanne on. Ja sitten kysyä, että saako sitä saikkua lisää tai ei, mitä sitten lääkäri sanookin, koska toi on ihan mahdoton toi polvi. Että on päiviä, kun se menee vaan kerran pari, mutta sitten on päiviä, kun se menee ihan jatkuvaa ja sitten tosiaan se voi mennä milloin vaan, kun istut ja vedät jalan koukkuun, niin sitten siinä ootkin hetken aikaa, että en mä pääse tästä ihan heti ylös. Mutta katsotaan, miten etenee. Ja toivottavasti pääsen sitten siihen. Ilmeisesti se menee ortopedin kautta se, että tyhjennettäisiin ja laitettaisiin sinne sitä kortisonia tilalle, että se ei niinku tekisi sitä uutta nestepussia. Mutta katsotaan. Tämä ei ole kivaa tällä hetkellä. Mutta ihanaa, kun on perhe. Mä oon niin kiitollinen siitä, että mulla on iso perhe ja rakastan mun lapsia yli kaiken. Ne on niin kuin kaikessa tärkeimpiä mun lapset ja
Ja olen tehnyt tuossa jo joulukuun kortit. Ja joulukortit. Joulukuussa menee lapsenlapsille tavalliset kortit ja joulukortit, jos nyt oikein muistan. Niin on semmoset tuolla valmiiksi ja nyt jo tehtynä, mutta ovatpa valmiit. Ja kyllä mä joulua odotan ja sitä perheen yhteistä oloa, että ei niinkään sitä syömistä ja semmoista, vaan just sitä yhteistä oloa. Ja musta on aivan ihanaa katella, kun mun lapset juttelee keskenään ja niillä on kivaa ja niin kuin näkee sen, kuin tärkeitä ne on toisilleen, ne muksut, niin se on ihanaa. Tosi ihanaa. Et sitä odotan. Ja sitten se lasten riemu jouluna ja jännitys ja semmoinen, niin se on jotenkin niin ihana, kun se muistaa, millaista se oli, kun oli pieni, niin se oli kyllä aika kivaa. Mutta kaikki hyvin täällä, ei mitään hämminkiä eikä tuu olenkaan, enköhän mä tästä taas elävien kirjoihin palaa ja mietinkin tuossa, että nyt ei olekaan mitään, että varmaan voisin huomenna pesästä lattiat, kun Rex on tuossa ollut. Se ei kyllä ihan hirveän likaisissa kuralätäköissä mennyt tuossa, mutta ja muutenkin kun eteisen tulee niin kuin aina kuraa ja hiekkaa, ja, niin voisi pesästä. On kuitenkin kulkeutunut muuallekin, niin pysyy lattia puhtaina. Mutta tosiaan panokset on imuroitu kaikki pois, että seuraavaa pommitusta odotellessa pillejä niille täytyy ostaa ja katsotaan, miten tämä homma tässä etenee. Mutta kiitos, kun oot siellä. Ihanaa viikkoa sulle. Muista, että oot arvokas ja tärkeä. Muista hymyillä. Tee joku pikkunen juttu kanssa ihmiselle, hymyile, kehu jotain, jos jokin miellyttää silmää, niin kehu ja sano ääneen, jos joku on niin kuin, on tämmöinen positiivinen juttu, niin sano ihmeessä. Se on tosi kiva kuulla semmoisia juttuja. Joulukuu lähenee, ollaan puolessa kuussa. Mutta palataan. Moi moi!